Morjes vaan. Ei ole tehty minkäänlaista taikatemppua muistaakseni pitkään aikaan. Voitais kokeilla yksi temppu laittomilla jutuilla. Olen kopioinut 5 euron setelin. Ja muuten kaikki kopiokoneet eivät edes suostu seteleen kopioimaan, mutta minun toinen laitteeni kopioi ja koitetaan sen ja kynän kanssa tehdä pien temppu. No niin, siinä on setelin kääntöpuoli, takapuoli päällimmäisenä ja nyt kierretään tämä kynän ympäri tämä systeemi ja sitten avataan, niin päällimmäisenä onkin toi. Ei se nyt sitten sen ihmeellisempi ollut. Hei ensi kertaan!